hyvän tutkamaisen tapaan aloitetaan tämmöisessä mahtavan upeassa hienossa paikassa. Herra jestas, mihin me ollaan tultu tämmöiseen rikkaiden asuinalueelle Bel Airiin. Ja nyt me ollaan siis Suomen konsulaatissa. Ja Suomen konsuli otti meitä äsken vastaan. Juh, ja sitten kun me tultiin sisälle, nimenomaan, niin kun tultiin sisään, niin katsottiin, että ei herranen aika. Katrikin sanoi mulle tänne, että ei sun tarvitse mitään pukua laittaa, että mitä täällä on kaikille miehille puvuita. Ja me oltiin tänään koko päivä muutenkin kuvaamassa ja suoraan kuule sieltä hotellilta kaivoon sitten tämmöiset rytkyt päällä. Tää nahkatakeis molemmat ja kaikki muut on puvut päällä. Tähän me alipukeutunut ollaan, mutta siis tää on meidän juttu. Mut heti kaikki tunnisti, että ai tossa on toi Tutka Roadshow-pari. Me oltiin vaan, niin ollaan. Niin. Sitten se ei haittaa. Me jotenkin ajateltiin, että ne antaa meidän anteeksi saman tien, että okei, no ne on vähän erilaisia nuoria muutenkin. No mut hei, täällä on siis kaikki. Täällä on kaikki semmoiset ihmiset, jotka niinku vähänkään asuu losissa. Täällä on siis, no okei, Conan O'Brienin manageri, se on ainut, jota me haastellaan nyt tänään, joka ei ole suomalainen. Me pyydetään sieltä Conanin haastattelu, kuulkaa, kun me ollaan tiistain menossa sen Conanin showhun. Ja sitten täällä on siis Vappu Pimiä. Vappu Pimiä tuli tänne kanssa, sekin on täällä. Käydään sitä vähän jututtaa, että miten sen lomat on lähtenyt käyntiin. Haastattelu, kun se on lomalla. Niin. Sitten on Riku Kampo on täällä, siis iso stylisti täällä näin, siis valtava, ei iso kokoinen. Voidaan kysyä siis Rikulta vähän, miten se tykkää näistä meidän vaatteista. Että me ollaan vähän tällä erilaisesti tultu tänne pukeuduttua. Todella, se on ihan totta. Hyvä esimerkki siitä, että meidän pitää kysyä vähän, että miten täällä Hollywoodissa kuuluu pukeutua, tai siis losissa ylipäätään, tai Bel Airissa tänään tämmöisissä hienoista bileissä. Ja sitten täällä on Kirpi Uimonen muun muassa, yksi viihdetoimittaja. Täällä on muutamia muitakin toimittajia. Losin viihdeasioista, Amerikan viihdeasioista, vaikka mitä, niin mehän käydään siitä kyselemään. Ja itse asiassa tuossahan on meidän konsuli, joten mehän voidaan ottaa konsulilta ihan ensimmäiseksi pienet kommentit, että miten tämmöisiä iltoja täällä järjestetään. Joo, näin. Meidän täytyy ihan ensimmäiseksi kiittää valtavasti kutsusta tämmöiseen aivan ihanaan paikkaan. Teillähän on täällä ihan mieletön sijainti ja Bel Airissä, kuule uima-altaat ja kaikki. Tämä on kieltämättä tämä on tavattoman hieno paikka, jossa meillä on mahdollisuus järjestää mitä erilaisimpia tilaisuuksia. Siis. Kuinka usein te järjestätte täällä sitten iltoja? Silloin kun siihen on tarvetta. Ei turhan takia. No nyt oli. Vaan siis meillä on paljon sen mukaan, mitkä meillä on niin kuin toiminnan prioriteetteja. Silloin kun se on koulutusta, korkeakouluyhteistyötä, vierailevia valtuuskuntia Suomessa, puhdasta teknologiaa, kaikki, jotka on tämmöisiä kestäviä ratkaisuja. Ne on tavattoman tärkeitä täällä Kaliforniassa ja siinä itse asiassa Suomella on paljon oppimista. Tänä iltana meillä on myöskin esimerkiksi Conan O'Brienin agentti täällä. Me halutaan päästä jututtaa häntäkin vähän. Ja meillä on siis hirvittävän paljon leffaväkeä, jotka on promovoinut täällä siis Suomen Oscar-leffakandidaatteja. Meillä on demokraattipuolueen vaikuttajia, tuomareita, muutama diplomaatti myöskin. No saatteko te sitten asua täällä niinku muutenkin, että voiko tuonne niinku pulahdella harva se päivä? Haluatko kokeilla? Me asutaan tuossa pihasiivessä, tuossa on meidän oma koti. Hei, mäkin haluan konsuliksi tänne. Tämä on ihan mieletön 30 vuotta kapeata valtion leipää ja kovasti työtä. Joo, siitä on huvit kaukana. Ei, tämä on äärimmäisen haastava. Tämä on aivan upea duuni ja niin kuin monipuolisesti ulkoasiainministeriössä pystyy siis perehtymään Suomen etuihin ja miten niitä parhaiten pystyy ajamaan. Aina erilaisissa asemapaikoissa. Eri maat on niin luonnollisesti. Niinpä. Mutta miten täällä viihtyy? Kalifornia, aurinko. Mitäs luulet? Tämä on aivan fantastinen paikka. Ja mikä siis ei vain ainoastaan se, että täällä on kaunis ja upea ympäristö. Mutta katsokaa näitä ihmisiä ja jutelkaa niiden kanssa. Täällä on siis Kalifornian terävimmät aivot. Okay. Se on siis, meillä on Nokian tutkimuskeskuksen johtoa ja noin filmimaailman väkeä. Ja niin mehän uppoudutaan joukkoon niin hyvin. Niin uppoudutaan. Täältä tulee oikein tämmöistä terävää väkeä kanssa. Hei, mutta ihanaa iltaa ja kiitos paljon kutsusta. Kiitos. Hienoa. Kiitoksia. Moi. Meillä on täällä Riku Kampo vieraana, joka sanoo, että voiko mä ottaa lasi viiniä tähän. Voit hyvin ottaa. Me ollaan niin hienossa paikassa. Täällä kuuluu vähän juoda viiniä. Sanoin just, että mäkin vedin jo ykkösen mun oman lasin loppuun. Hei, Riku, sä oot hirveän suosittu täällä. Sä teet sekä hiuksia että meikkejä. Enemmän kyllä meikkejä. Et mä en tuon tukkavärkkiä hirveäsenä puutu. Okei. No mut ketäs kaikkia sä oot viime aikoina stylannut tai meikannut? Meikannut. No, Shannon Doherty, joka on mun asiakas. Sitten mä oon meikannut
Anne Hathawayta ja sitten Felicity Huffmania, Cindy Crawfordia. Lista on pitkä, mutta ei... Susta tuli just mun paras kaveri. No niin, aivan. Hei, mutta ei... Koska lähdetään yhdessä illalla? Joo, ehdottomasti. Mutta tiedätkö, kuule tää juttu, että ei... Tää kun asuu täällä LA:ssä, niin se kun tekee töitä näiden julkisten kanssa, se ei ole mikään hirveä... Oh my god, koska se on ihan arkea täällä, mutta se, että se kuulostaa kauhean glamourilta. Kyllä se kuulostaa tonne Suomeen. Niin. Kyllä, oon mä somessa meikannut kuule Hannele Laurinkin. Et se voi laittaa. Mä oon ollut Hannele Laurinka kasvimaalla. Oh my god. Meillä on jotain yhteistä. Vitsi, nyt mä terkut. Nyt mä vasta haluan olla teidän kavereita. Mä en oo vielä meikannut. Tarvitis kyllä mun apua, hei. Hei, mä luulen kanssa. Aivan, kyllä. Joo. Ehkä tässä nyt pikku apu sitten, että sit kun Riku tulee seuraavaksi Suomeen, niin muistat sitten. Tänne päin nyt. Aivan, joo. Sehän rakastaa glamour-maailmaa. Hei, miten sä saat näitä tähtiä haastatteluihin? Ei kun siis laitettavaksi, meikattavaksi. Laitettavaksi, mä laitan niitä. Elikkä joo nyt menee ihan muihin juttuihin. Elikkä siis toisin sanoen mulla on agentti. Mulla on agentti Nykissä, Losissa ja Chicagossa ja sit niiden kautta sitten joo. Tuohan kuulostaa ihan tommoselta jo niinku Pramelta, mulla on kato agentti. No pakko olla agentti, eihän täällä muuten voi tehdä töitä, kato. Onks kaikilla agentti? Puutarhureillakin on agentti. Joo, kyllä. Joo. Agentit nyt. Meidän pitää hommata agentti. Pete, susta tuli just meidän agentti. Tuli. Hei, kerro meille jotain meikkivinkkejä vielä. Mitkä on ihan uusinta trendiä nyt kesäksi Suomeen kaikille? Elikkä fuksienpunaiset huulet ja paljon kiiltoa. Tai sitten punaiset huulet ja paljon kiiltoa. Meneekö vähän tukiaiseksi? Ei mene. Kato, eihän tukiainen käytä fuksienpunaisia, vaan Tuksu käyttää just näitä tämmöistä vaalean pinkkejä persikkaa, tai persikkahden uusiin. Ja sitten mä katsoin tämmöisen... Sitten vielä hirveät rajaukset sinne ympärille. No ei saa rajausta. Mä katsoin eilen, kun hän on se Saint Bartsilla, niin hän oli laittanut, se näyttää sellaisen aurinkosuojaa niin kuin 150, niin se on niin valkoinen se huulipuna, että kauhean nyt haukun Tuksua. Hän on ihana, mutta hän kaipaa kyllä ihan oikeasti ammattilaisen meikkivinkkejä. Ainakin nämä hirveät haravaripset voi ottaa pois. Ne oli vähän liian pitkät, joo. Et niin kuin sanotaan, että se Playboy-kartanokaan, hän ei kyllä pääse niillä meikeillä. Sori. Niin. Hei, ketä on ihan ehdottomasti niin kuin ihanin meikattava? Anteeksi, mitä? Ihanin meikattava. Niin kuin ketä mä oon meikannut vai? Kyllä se oli Cindy Crawford. Onko se ihana? On ja tosi mukava ja kaunis ihoan on 40 nainen ja upea tyyppi. Joo. Ai mahtavaa. Joo. Ihana. Hei niin ja sit niistä vinkkeistä vielä, kun täällä Losissa kaikilla on niinku ihan hirveästi, ihan kato blondatut tukat ja valkoiset hampaat ja sit fuksianpunaiset huulet, mutta mitäs vielä? Mitäs meikki ja irtoripset, onks ne enää ihan irtoripset on vähän out kesällä, joo. Kyllä ja sit niinku silmämeikki saa olla tietysti niinku värikäs. Saa olla turkoosin sininen rajaus ja fuksiat huulet. Joo. Ja kaikki aika värikästä ensi kesänä. Okay. Kyllä, ja hiukset saa olla sitten niin kuin surfer look, eli sä voit ottaa jatkot tänne, ja sitten keskipää jakkaa, se on hippityyli, ja sitten se vähän lainetta. Entä semmonen liukuväri, semmonen tumma täältä ja vaaleinen, eikö semmosia nyt? Lady Gagalla oli semmonen siellä konsertissa, mä en tykännyt. Ehkä joo, mutta ehkä se on perukki, mitä hän käyttää. Niin hän on perukki-ihminen. Se oli keltainen vähän. Mä siellä Lady Gagan konsertissa. Kuultiin, se oli niin siistiä. Voi ei. Lady Gagan synttäreitä vietettiin, niin. Niin, se oli niin siistiä. Mahtavaa. Olit hän kiva ihminen? No. No, jos väitään jo puheenaihe. Okei, ei yksityiskohtia. Mutta Sauli, me lähdetään nyt meikkaan. Mä laitan sulle semmoset fuksianpunaiset huulet. Mulle fuksianpunaista. Sopiiks mulle se? Sopii ne jatkoot, pitää laittaa. Näitä vähän turkousia tonne rajausta. Joo, okei. Joo, no niin. Mut hei, kiitos Riku. Ihanaa, että pääsit meidän vieraaksi. Voi, mahtavaa. Niin. Joo, vähän vielä viiniä. Joo. No niin, nyt me saatiin se Conanin agentti, kuulkaa kiinni, ja tässä hän on. Hi. Hello. Can I ask you, why Conan isn't here? Why isn't she? Conan sadly couldn't be here tonight, but he sent me instead. So now I have a very special request. Okay. We really want to meet Conan. We are coming there on Tuesday. Okay. And we wanna have him to our show. Okay. I will try to make that happen. I can't promise. We filmed it already, so now it's set. Now I'm on camera. I'll try to make it happen. Okay, thank you so much. Thank you. It's so nice to meet you, and we will hope that we will meet Conan also. I hope so too. Thank you.